Se on tällainen osa, joka on myös heissä. Se on varmaan ruokatorvi. Se on tällainen osa, joka on myös heissä. Se on varmaan, mikä, olisiko vatsalaukku? Lehmässä on 2 sellaista osaa. Sitten on tällainen osa. Hetkinen, mikäs helvetti se äsken oli, mikä oli vaan lehmällä? Toi. Ei kun äsken. Ei kun seuraava. Toi. Ei kun nyt sä menit taas ohi siitä. Toi! Ei. Se oli vaan toi. Hei. Viitti. Se oli äsken. Oli. Mä näytän järkyttää. Mä olin ensimmäinen. Sitten oli tämä. Joo. Mut kato, nyt kato. Ei kun äskeinen. Kato sitä lehmää. Kato. Kato sitä lehmää. Siellä oli. Ei kun siinä on sellainen iso. Toi. Ei. Pylly. Nyt sä näit sen. Kato. Okei. Loppu.